Tervehdys, olen Janne Antikainen MD:stä. Ja Antti Jäppinen Rotonmestata. Ja tässä meillä on käsillä kuntakortti, joka on tietopaketti kuntien tiedolla johtamisen ja kehittämisen. Siinä on 7 teemaa ja yksi vaihtuva teema aina mukana. Ja kortin saa myös 3 eri kielellä 3 eri syvyysasteella. Tämä on tarkoitettu viranhaltijoille, päättäjille, kaikille, jotka ovat kiinnostuneita kuntatiedossa. Siinä on tarkkaan kuratoitu sisältö, mietitty, mikä tieto on tärkeintä ja relevantti. Kuntakortti hakee nämä tiedot joka aamu automaattisesti, jolloin tieto on myöskin aina ajantasaista. Ja aina kiinnostaa se, että miten menee suhteessa kavereihin, eli verrokit voidaan ottaa mukaan, ja tieto tulee helposti visualisoituna ja tulkittavana esiin. Ja kuntakortti sitten näin siirtää asiantuntijoiden työn painopisteen siihen varsinaiseen tulkintaan. Ja tämä on markkinoiden ainoa tuote, mikä yhdistää tällä tavoin datan keräämisen ja visualisoinnin ja julkaisun yhdeksi dataputkeksi. Joo, ja kuntakortin tavoitteena on lisätä avoimen tilastotiedon käyttöä yhteiskunnassa ja auttaa tekemään viisaampia päätöksiä tietoon perustuen.